3 hippiä tapasivat eräänä päivänä erään puun juurella metsässä. Metsässä on haltioita ja psykedeellisesti liikkuvia puita. Oletteko jo kuulleet haltioiden keskellä liikkuvan huhun, että 2012 avaruusollennot tulevat maan päälle ottamaan vallan? En ole, mutta minusta moisessa huhussa ei ole mitään totuuden perää. Maijathan ovat itsekin jo kieltäneet moisen potaskan. Älä ole vain Illuminatus-järjestön valheen alla. Vapaamuurarithan ovat tienneet jo 1000 vuoden ajan, että maijat ovat kaikista petollisimpia ja taikoja osaavimpia. Älä kuuntele moista valhetta. Ihan sama, mutta ainoa asia, mikä mua kiinnostaa, niin on, että meidän laukuissa ei näy lapun lappua. Tää on katastrofi. Hipit lähtivät liikkumaan haltijametsästä ja joutuivat lähtemään suuren velhon puheelle, joka kertoi heille lähimmän paikan happojen hakemiseen. He joutuivat menemään kameleonttikukkien läpi suureen Babylonian kuningaskuntaan, jossa valhe ja rikos johtavat maailmaa. Kameleonttikukat ovat maailman kauneimpia kukkia, sillä niistä voi nähdä värien kautta jokaisen ajan läpi. Kuunnelkaa kameleonttikukkien värejä, jotka loistavat kuin sateenkaari, joka on annettu maalauksen muodossa Jimi Hendrixin käsiin. Nämä kukat ovat syy, miksi juuri Babylonia on vieläkin piilossa. Jokainen näihin kukkiin lumoutunut on muuttunut kiveksi. Get stoned! Olisit sinäkin tunkenut aurinkolasit naamariin. Nyt joudumme vetämään sinua loppuun asti. Ei se mitään, tsiigatkaa. Babylonian portti. Viimein olemme perillä. Babylonia! Paikka, jossa Obama syntyi ja joka hallitsee koko näkyvää maailmaa. Itse Jumalan vihollinen! Kohta kassimme ovat täynnä lappuja, jotka tekevät asioista taas kirkkaampia. Babylonia. Mikä on Babylonian veroinen? Kuka on sitä vastaan? Ken kehtaa kävellä pois sen moraalisista normeista? Ken on voimakkaampi kuin itse saatana? Viimein vapauduin kukkien pyörivästä halusta pitää minua vallasta. Aina kääntäessäni päätä näin kukkien hajut, jotka kauniina masennusta uhkaavina sinisinä pitivät minua vallassaan. No huhu, mut mikä vittu tätä Babyloniaa vaivaa? Lössit on täällä normaaliikin sairaampia, ja meno on ihan sama, kun kaikki aikojen satanistisia heavy-bändi olisi tullut esiintyä johonkin gospel- tai soul-tapahtumaan. Mitä lössit huutaa ufoista ja shittiä? Meillä ei ole aikaa tutkia tapahtumia. Emme kuitenkaan voi luottaa silmiimme, kun seikkailemme Babyloniassa. Etsikäämme suuri velho nopeasti käsiimme, jotta voimme lähteä täältä. Suuri velho asustaa Babylonian uloimmalla reunalla, ja suurin osa hänen ajastaan kuluu happoja valmistaessa ja mattoa katsellessa. Velholla käytyään hipit päättivät jäädä Babyloniaan kokeilemaan saamiaan happoja. Kesken kaiken he kuitenkin näkivät taivaalla suuria merkkejä, ja Babyloniassa oleva meno kiihtyy kiihtymistään. Taivaalla näytti, kuin siellä olisi kaikki maailman värit yhdistyneet toisiinsa mustalla pohjalla, luoden kuvia, joita ei lyriikoin voi kuvailla. Onko se UFO? Nyt legendat selviävät. Monet sanovat avaruusolentojen tulleen tuhoamaan ihmiskunnan, toiset, että he ovat tulleet pelastamaan sen. Minä vuosia kuvittelin, että avaruusolennot eivät olleet kiinnostuneet meistä. Fuck this shit, juostaan nyt pakoon! Myöhäistä. Olemme heidän valokeilassa. Nousemme, emmekä pääse enää alas. Mitähän? Tunkeekohan ne meihin kaikki ihme happokkaat esineet ja käy niinku kaikki ihme alien kauhuleffoissa, että me kärsitään? Vai käyköhän tässä mitään ihmeellistä? Tästä Jefferson Airplane ilmeisesti profetoi. Nyt vasta ymmärrän. Profetia täyttyy, kun jokainen ihminen maailmasta on päässyt avaruusolioiden tuomiin bileisiin. Nyt ymmärrän. Kaikki viittaa bileisiin. Syökäämme nyt laput, sillä erittäin läheinen tulevaisuus tulee olemaan varmaankin Bootsy Collinsin Space Bassin tahdissa. Ja niin siinä sitten kävi. 3 kaverusta tanssi koko maailman kanssa P-Funk All Starsien tahdissa, kunnes alkoi Maggot Brain. Se oli maailman loppu.